testailin sekvenssiä tuossa äsken ja huomasin, että se operointinäyttö ei tulekaan sinne automaattisesti generoituna sekvenssiyhteydessä, niin se pitääkin tehdä käsiin. Eli modules-valikosta otetaan operation, muuthan sinne on laitettukin, mutta tämä operointimoduuli puuttuu sieltä. Ja taas on onneksi vain yksi vaihtoehto, niin ei tule valinnan vaikeuksia. Lätkästään tänne joukon jatkeeksi. Ja tännehän laitetaan sitten, mä oon kodin paikalla se sekvenssin tunnus. Mulla se on TTH-syvetaitto. Ja valvomatunnus G1 taas. Näihin muihin ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Ja sitten tsekataan, että menikö oikein. Meni ja mä lattaan tämän nyt täältä kädistä käsin. Ja miten se täällä näkymässä näkyy, niin tänne pitäisi tulla semmonen OD-alkunen moduuli, eli tuo. Tämä on täällä lisää. Ja että olisi voinut tietenkin tuolta DNA Explorerin puolesta pelkästään tämä moduuli nyt lisätä sinne järjestelmään, mutta nyt teen täältä kautta tämän. Ja sitten täältä käyttöliittymästä mulla on tämä nyt auki tämä sekvenssinäyttö. Mä päivitän tämän. Ja hiiren kakkospainikkeella otan vaikkapa tuosta piiri-ikkuna. Niin aikaisemmin tästä klikkaamalla tuli ilmoitus, että ei ole sitä moduulia mitä haetaan. Ja nyt se moduuli täällä on. Ja tämähän näyttää hyvin pitkälle samanlaiselta kuin se kaavionäyttöversiokin tästä sekvenssistä, mutta nyt täällä on lisäksi tämmöiset nappulat kuin askelmaski ja vika. Ja tuo askel-nappula varsinkin tässä on hyvin hyödyllinen, että jos vaikka sekvenssiä täällä ajetaan ja sitten vaikka pysäytetään keskelle, noin, niin sekvenssissä on semmoinen ominaisuus, että jos pysäytettyä sekvenssiä, sen suoritusta jos jatketaan käynnistämällä se uudestaan, niin se jatkaa aina sitä samasta askeleesta, mihin se viimeksi jäi. Ja tällä voi jäädä tällä askelnapilla sitten pompaattaa se eteenpäin se sekvenssi ja ajaa vaikka loppuun asti sitten halutessa. Ja se pysähtyy sitten tuo sekvenssi. Jos teillä on tarvis ohjelmallisesti pysäyttää tuo sekvenssi, niin se kannattaa sen sijaan, että tätä käyntitietobittiä pistä sitten nollaksi, niin ajakaa milloin se sekvenssi viimeiseen askeleeseen, eli sinne askeleeseen, missä ei enää ole toimenpiteitä. Niin silloin se pysähtyy automaattisesti ja sitten ennen kaikkea se käynnistyy seuraavan kerran sitten uudestaan tältä ensimmäisestä askeleesta tai siitä askeleesta, mikä on määritelty aloitusaskeleeksi. Mulla tämä jää tähän jummiin tähän askeleeseen, kun mulla tuo täyttöraja ei tule koskaan hyväksi. On sen pukkerannut sillä tavalla. Mutta tällä tavalla saadaan nyt tämä operointinäyttö tänne aikaiseksi. Ja hiiren kakkospainikkeella löytyy sitten täältä piiri-ikkunan kautta tämä operointi-ikkuna.